Juu, elikkäs täällä olisi niinku tällainen 2v2 random tiimit. Meillä olisi Kurnonen versus DQ. Se on nyt DQ. Joo, eli käytännössä Kurnonen on yllättävää kyllä Kurdief, eli Dieppi ja Keinonen. Sitten kai täällä on joku... Kai täällä on joku Vauhdin ja Akunkin tiimi jossain. Eiköhän ne siinä joskus pelaa. Eli Keinonen pelaa tissiä, Vauhti pelaa tissiä, Jalis pelaa tissiä, James pelaa tissiä. Aika moni hahmo pelaa tissiä. Aika moni pelaajakin pelaa sitä. Se on hyvä. Mulla ei mitään hajoa ketä Aku pelastas, mutta saattaa olla Akseli. Testamentti, ei edes, mahtavaa. Heti päästään kivan ja mukavan maailmaan tästä heti alkuun. Ihanaa. Osaako sä jotain napit? Sitten osaako button checkaa plus RS. Joo, se olisi hyvä. Joo, eli turnauksessa on nyt 6 tiimiä. Se meinaa 12 ihmistä, josta noin 4 on hereillä. Elikkäs meillä olisi siis Tissi versus Testament. Me lähdetään suoraan peliin. Piikkiä. Hyvä Farslashi. Pitelee. Sitten mennään sisään ja sitten heitto. Okei, kiva. Exebeast ja se oli siinä. Peli hävitty. Sitten no, mittarit roskiin ja sit vois vaikka kuolla sen perään. Eiköhän tää kyllä näyttää aika vakuuttavalta jo nyt, jos nyt hieman tässä ollaan rehellisiä selostajia. Mut sit tullaan hyvä IAD-JH. Se teki lämää. Kala ei nyt ihan yllä tuolta koko ruudulta, mutta ihan hyvä yritys oli. Hyvin rikkoo verkon, tosi hyvä 2H, tykkäsin. Varmaan täysin tarkoituksella. Sieltä Superilla ei oikeesti ole hirveästi väliä. Tosi hyvä crossup, mutta sitten ei konversiota, sit se burstaa. Keinonen haluta rundin. Miksi me runditaan FT3? Pitäisikö näiden rundi olla FT3? Okei, rundien ei pitäisi olla FT3. Ihan sama. Kaikki on hyvin. Okei. Eli beastia. Sitten lisää beastia. Hyvä overheadi. Melkein blokkassa. Lisää beastia. Okei, sit mennään oikeesti neutraliinkin, kunnes päätetään, että en mä halua pelaa neutralia. Testament. Sitten hyvä jump slashi, mut sit se jäi verkkoon ja sit se kuoli. Hyvä heitto oikeesti. Loistavaa spacingia tästä Akulta löytyy. Sit se vähän niinku tappaa. Joo. Se oli ihan hyvin. Tapu. Sama multki. Sitten Keinonen rage quittaa, kun se on vähän liikaa jäljessä, niin pysyy liigapointit. Pysyy turnauksessa niin, että sitä ei DQ:teta heti. Hyvä peli. Älä rage quittaa. Sut bännätään vielä. Keinonen, sut bännätään plussärän servuilta, jos sä teet uusiksi. Rage quittasit. Aku rage quittas, eli Keinonen voitti ekan rundin. Eli se olisi nyt niinku Vauhti versus Dieppi. Sitten vois vaikka säätää ne rundit kuntoon. Nyt chatti näyttää. Lasse ei ole ilmoittautunut, Lasse ei ole hereillä, Lasse ei todennäköisesti ole elossa. Lasse on nukkumassa ja hieman muissakin mielentiloissa varmaan tällä hetkellä, että... Joo. Satsu ilmoittautui myös turnaukseen, mutta ikävä kyllä se luuli, että turnauslippi olikin kotimatkaa varten. Siksi ei oo täällä. Tragedia. Ehkä me eletään. Joo PK, SHD, ei tauntti, paska ihminen. Mäppä tauntti. Sitten ne rundit vaikka kuntoon, jes mahtavaa. No niin, nyt voitais vaikka pelaakin peliä. Eli 1-2. Hyvät control settingit. Eli meillä on Vauhti Player 1. Eli tiimien nimet on ihan samaa. Okei, tää on nopeeta. Ja sit meillä on Dieppi ja Akseli. Tässä on niinku oikeita pelaajia nyt.
Sitten ne varmaan niinku tekee silleen oikeita asioita. Vauhti ei oo pelannut puoleen vuotta. Siis mä en tiedä kuinka pitkään aikaa, mutta sit Dieppi tekee Axelin Infinite, joka on tosi hyvä, koska siitä ei voi paeta ja sit se tekee lämää. Hyvä kupla. Nyt lähtee niinku oikeita asioita. Kupla poksahtaa, sit se Dieppi päättää, että nyt on aika DP:ttää. Oliks Axeli DP tässä versiossa? Okei, hyvä. Mä en puhu ihan perseestä, niin vaan suuremmilta tosin. Sitten vois tulla vaikka kalaa. Sitten kala sylkee vähän ja sit se sylky ei oikein satu, kun se ei osu. Hyvä viikate, vakuutuspetos. Sitten molemmat vähän jäätyy, kun vauhti oikeesti osuu johonkin. No niin, sieltä tuli jääpiikki. Missä FRC? Paskavauhti. JH counter hit. Joo, oikea konversiohan tosta on run up heitto. Et hyvä resetti vauhilta. Skippas tapon niin, että se saa tehtyä enemmän mentaa. Se venytti rundi, että se saa enemmän burstia takas. Joo. Heitä vaan linkki kai. En mä tiedä. Taisi se vaan en mä tiedä. Siis kyllä sun pitää kertoa botille varmaan, että mikä se huutomerkki bracket on. Sitten jossain tossa välissä tapahtui UB, kun mä katsoin muualle. Se oli hyvä. Hyvä Diep. Joo, kalaa. Sitten se sylkee. Sitten Dieppi ottaa kalaa. Joo. Sieltä aloitettiin Infinite, mut sit tajuttiin, että tää olikin aika huono start. Noni, ei mennyt. Sitten tuli bursti. Sit se DP:tti. Hyvä beitti vauhilta. Beittas kuolemalla. Hyvä sellainen jump. Hyvä sellainen kasuaali hyppy. Hyvä 2H. 2H on oikeasti hyvä nappi. No niin, se blokkas. Nyt se on ulkona Axelin Infinitestä. Sit se söi sen oikeen UP:n. Yes! Tää on kyllä varsin vakuuttava rundi Diepille. Nyt jos se vaikka ottaa sitten takas. Kala. Dead Angle kala söi, mut sit Tissi söi sit vähän myös niinku hitti ja sit se kuoli. Traagista. Eli 1-1 Kurnonen. Et nyt se ois vaikka niinku Dieppi Axeli versus Testamentti. Tääkin on tunnetusti se on tosi hauska ja mukava match-up kattoo kaikille. Eiks tää joku niinku 9-1 Testament? Ne molemmat pelaa. Okei. Tää on ihan oikeasti vakava match-up. Siis se 9-1, mä vaan heittelen numeroita. Toivottavasti kukaan ei loukkaannu. Jos loukkaantuu, se on oma ongelman. No niin! Aku bindas tauntin. Nyt on kyllä. It's lit. Noniin. Let's go. Napit säädetty. Kuka tekee jotain jollain button checkilla? No kai ne nyt ottaa button checkin sit. Vai onks tää on kyllä ihan peli. Okei, kai tää on peli. Hyvä cross-up Exebeast. Tosi hieno ja hauska ja rehellinen. Sitten tosi hyvä DP. Mä tykkäsin tosta. Mä oikeesti tykkäsin. Sitten vähän chippia. Hyvä cross-up blokkas sen vielä parempi. Teleport cross-upit ei nyt oikein ihan jumalia. Yritetään jotain slashbackia tuolla. Oiskohan release Exebeastin vaan. D-nappi pohjaa. Sieltä Dieppi tulee sisään, mut sit se älysti se pelaa Axeliin. Sitten tulee silti sisään. Sitten Exebeasti syö sitä perseeseen. Se on vähän ikävää, kun niin käy. Sitten 2H oikeesti osuu ja nyt konvertotaan. Nyt ollaan nurkas. Mitä Dieppi tekee? Sieltä tulee 2S ja yes! Yes! Se oli hyvä UB. Mä tykkäsin. Mahtava antiaeri. Aku unohtaa, että Axelia vastaan ei saa hyppiä, joten sen jälkeen sit se tekee sen hienon 16 frame overheadin ja sit se osuu. Hyvä heitto. Mä tykkään, heitti landingin. Sitten teleport, epäcrossappi, vaihteeksi osuu. Hyvä delay. Oi. Ilma ei oo kyllä Ressenhan, mikä se nyt oli? Rasetsusen, ei. Joku se nyt oli. Ilmaliike, joo. Mikä? Dusti? Ei nyt ihan. Liian rehellistä Akulla. Sitten Dieppi droppaa Infiniten. Okei, sillä ei oo hirveesti... Akulla ei nyt oo hirveesti varaa enää treidailla biistien kanssa. Joten sitten se päättää, että nyt mä oikeesti vaikka FD tämänkin sen blockstringin jälkeen.
Sit se summonaa biistiä ja sit se kuolee. Tosi hyvä peliä tähän mennessä. Aku vaan vähän niinku... En mä tiedä, se vähän joukasi tohon loppuun kai. On se vähän ikävää pelaa pikselillä testan Akseli vastaan. Seuraava meillä on sit eli Pauni Meloni, eli Pauni Pete ja Veri Meloni, ja sit meillä oli Stoffma ja Jalis. Veri Meloni meni hakee tikkua. Se on tossa. Eli Veri Meloni ja Pauni Pete versus Stoffma ja Jalis. Joo. Miten tässä vaihdetaan bragettien nimeet? Ei ku Joo, tossa Nyt pitää keksiä hyvät tiimin nimet. Eli P1 puolella meillä on Jalis. Se meinaa eli Stoffma ja Jalis. Ja sitten toisella puolella meillä on Pauni Meloni. Eli meidän tiimit on nyt Jalma ja Pauni Meloni. Se sopii meille nyt. Okei, eli meillä on mulla on sellainen fiilis, että joo, eli Pauni pelaa Faustia, Jalis pelaa Solia, hyvä Grand Viperi, nyt pelataan oikein. Hyvä Farslash, hyvin speissattu, vähän mash-jollos, hyvä heippo. Sitten Gunflame, se vähän wiffaa, mut sit ei huolehita hirveästi. Hyvä Grand Viperi. Aikainen bursti ei punishi, sitten tehdään uusiksi. Do it again. Jos se toimi, niin tee se uusiksi. Hyvä 5K, hyvä anti-airi. Sitten se Grand Viperi ei osu, mut ihan sama, ei punishia. Yrittää Gold Burstata, niin saa lisää Grand Vipereita. Mut on se Grand Viperikin hyvä liike. Sitten se Sidewinderi oli aika dirty hit. Se olisi ollut tosi hyvä, jos olisi konvertannut siitä vielä. Jaliksella kyllä kuitenkin Grand Viperit sen verran hyvässä kunnossa, että... Gunflamin kuoli. Joko chippaantui, nappas jump startupin tai sit se vaan unohti FD:tä. Eihän kukaan ole oikeesti pelannut tätä peliä niinku 8 vuoteen, Joo. Hyvä 2K punishi, mut ei ihan kombannut mihinkään sääli. Meteoreja. 2K. Hyvä anti-airi, mutta ei paljon. Dive kick. Noniin DP punishasta 2K. Koko 2K meni läpi. Hyvä punishi. Sitten fishing pole. Nappaako? Ei. Mini-robo menee eri suuntaan. No niin! Sitten tehdään optimistarteria ilman komboa. Mä en edes tiedä, onko se optimi. Ei varmaan oo. Ihan hirveä. Hyvä riotstamppi. Vielä parempi 6P. Divekick ja sit se kuoli DP:hen. Paitsi et ei kuollut, koska 2K ei näköjään linkkaa mihinkään. Esimerkiksi Chainaa. Fine kannustaa taustalla spämmäämään komboja. Itse voi sanoa, että se on ihan toimiva tapa. Jos olet kunniaton nettipeli-soturi. Faustilla on nyt semmoset 60 mittaria tallessa, jos tässä vaikka tehtäis jotain. Niinku heitettäis landingi. Sitten UB. Sitten UB. Se oli hyvä UB. Tykkäsin. Eli 1-1. Sitten osuu Bandit Bringeri ja sit vähän lennellään. Se on Jalis aika leija. Et se fiilaili itseään tossa sen sijaan, että se olisi tappanut Paunin, joka on ihan hyväksyttävä tilanne. Hyvä 6P Riot-stomppiin näkee sen. Se onkin häiritsevän nopea tässä pelissä, kun kaikki on tuttunut XRD. Oi! Siinä oli aidosti hyvä asia. Nyt vaikka se FD. No niin, ja stuni. Pauni nyt! Tässä ei ole sitä sun 8 frame dashbufferia. Missä IK? 236H. No niin onkin. Ois tehnyt sen. Mä olisin tehnyt sen. Jalis olisi saanut ihan tosi hyvän comeback, jos olisi muistanut mitä inputteja sen hahmolla on. Mä luulen, että mä teen sen oikein, mutta se ei toimi. Jalis olisi myös varmaan onnistunut saamaan se inputin läpi, jos sen exekuutio ei olisi ihan paska. Tietysti mulla ei tietysti ole mitään oikeutta puhua tässä, mutta se ei muuta mitään. Se ei muuta mitään.
Ja mä hävisin huonon matchupin pelissä, jota mä en pelaa enää. Niin. Elää valita. Joo No on se kai ihan hyvä starteri. Eli nyt meillä olisi vähän niinku vaikka Toffman Hossi versus Melonin Hossi. Joo. Tästä tulee hyvä matchupi. Suoraan peliin. Eli meillä on Toffman ykkösessä. Joo. Onko? Mä en edes tiedä enää. Kumpi on P1? Onks oikein päin? Okei, vastaus on Kai. Eiköhän me nähdä. Sit joskus. Joo eli Toffma vähän... Mä en tiedä onko tämä Toffma vai Meloni. Mä en enää muista värejä. Jompikumpi, hyvä heitto. Toffma on se, jolla bursti. Eli Meloni tuhoilee tällä hetkellä. Saa nähdä muuttuuko asia piakkoin. Hyvä, oliks toi Dead Angle? Mä en kattonut mittari. Joo, hyvä bursti. Nyt kummalkaan ei bursti, niin mä en voi enää sanoa mitään. Eli Melonilla on aika hyvä life leadi. Se on ihan kunnioitettavaa tässä. Mut joo, eli Toffma on punainen. Meloni on sininen. Ei kun Meloni on punainen. Okei, joo. Eli siellä heilutaan. Hyvä 2D. Tähän heilutaan lisää. Droppas ikävästi. Nyt koko tää matchup tapahtuu siis noin 2 pikselin rangen sisällä. Nyt ollaan siellä. Etslet. Nyt Toffma varmaan vois tehdä jonkun ihmetuhoilun. Sitten oli hyvä trade, koska toisella oli helaa ja toisella ei. Sitten se, jolle ei ollut, niin kuoli. Eli 1-0 Meloni. Sitten joo. Toffma ei kyllä hirveästi tästä ilahtunut, niin se vois vaikka ruveta heilumaan. Hyvä ilmaheitto. Vielä parempi backdashi nurkkaan. Hyvä riidi, jos ei muuta. Okei. Blockheadi. Onko toi blockheadi? On se varma. Joo, Toffmalla. Onks toi Toffma? On. Joo, Toffmalla bursti takas. Ei Meloni on vähän jäljessä nyt lifeissa. Ei kyllä enää. Hyvä Dead Angle. Haluu pitää pressuren. Sama juttu heti suoraan Toffmalta. Ei haluu kestää tätä. Sitten vaikka blokattais overheadei. En se varmaan onko toi overheadi. Sitten Toffmalta tulee hyvä bursti. Melkein sen verran hyvä, että Meloni oikeasti osasi punishakin sitä. Se oli hyvä beitti. Hyvä beitti, tykkäsin. Eiköhän se oo sitten vaan. Eli ai niin, tässä olisi varmaan voinut merkkaa ne skoreet. Me ei voida merkata skoreja, koska meillä on logattu sisään. Kurnonen versus Benstedt. Ai jaa. No kai me sit mennään Fineen kanssa tekee asioita. Voin mä. Mä voin pelaa Akselia tai Tissiä suoraan chatissa aikana. Ne on molemmat hirveet.
No niin, mä voitin 7-3 matchupin henkilöä vastaan, joka ei pelaa peliä. Tuntuu hyvältä melkein. Melkein rauhoittaa Unibin jälkeen. Eli nyt olisi vaikka Fine ja Kurdi. Eli Fine ja Dieppi. Eli Testament Akseli. Meillä on Dieppi, joka oikeasti pelaa tätä peliä. Ja meillä on Fine, joka pelaa tätä peliä todennäköisesti hieman vähemmän. Mutta ei hirveän paljon vähemmän. Mut sit meillä on Testamentti ja Akseli, joka on matchup, joka me nähtiin jo aiemmin. Kuka tietää missä suhteessa Finen pätevyyteen oli toinen Testamentti, mutta okei, sit mentiin. Kelpaas näinkin. Joo, hyvä peli. Joo, tosi paljon tapahtui. Hyvät blokit Fineltä. Sitten FD on mut ihan sama kuin on 800 Guard Gauge. Hyvä bursti. Joo, eli Exepisti. Hyvät Exepistit. Sitten olisiko toi FB-kulli? Onhan se mahtavaa. Sitten vois dustaa bursti, mutta ihan sama kuin sä voit ilman heittääkin. Tatarit loppu. Tatarit. Hyvä blokki 3P, se kuoli. Hyvin blokkas sen. Oi. 2H taisi olla tuo. Sitten se oikeasti blokkas overheadin. Mitä? Hyvät arvaukset Diepillä. Ellei se blokkaa näitä no niin, Infinite käyntiin. Ei kun siis oikeita komboja, mitä? Hyvä FD Tech Trapista. Fine siis oikeasti pelaa tätä peliä. Hän sanoi kun dustaantui. Sitten on ikävät landing recoveryt, niin ei saa whiff punishattua. Jos se nyt vaikka... Noniin, nyt on mahis. Hyvä dusti, melkein osu. Hyvä bursti, sekin melkein osu. Ei siinä oikeastaan hirveästi mahiksi aina ollut tossa kohtaa. Eli Dieppi menee. Okei. Aika hävitä 28 matchup. Numeroit. Paljon meillä on katsojia? 12. Tätä peliä kattoo
8 ihmistä enemmän kuin Unibia pelas. I'm not letting it go. Älä nyt, hei. Dieppi muka pelannut tätä millo. Joo, me ei olla kirjoitettu sisään, niin me ei saada managen brackettia. Eli käytännössä me tehdään tää... Joo. Eli meillä on nyt Medar ja Felix versus niin, Meloni, joo. Vois vaikka... Joo. Eli joo. Medari menee roskiin. Olen allerginen hyville peleille. Meloni vähän niinku tuhoilee siellä, joo. Se oli hyvä. Hyvä rundi. Sitten vois vaikka toistaa se. Eli joo. Vine, eiku Medari, joo. Eiku, mitä? Joo. Eli Medarilta hyvä DP. Sitten vielä Päsää, no niin! Clean hit. Mittarit apuu. Sitten ei ollut mittareita, niin ei voinut clean hittaa uusiksi. Oikeasti konvertas jumpinista kuvitella. Hyvä charge canceli 2D, sit se vaik... Noin. Hyvin roiskuu DP. Roiskuu enemmän kuin napsuu kyllä oikeastaan. Gunflame FRC nappaa chargen, joka jatkuu noin 3 sekuntia. Kuvitella. Joo. Run up Tyrant Rave on tosi hyvä liike, sit kun sitä ei blokata. Revolver blokki, mitä? Mut sit Grand Viper mix up. Ei osata blokata loveja. Kyllä, se oli mix up, okei? Okay? Se odotti revolveria. Se oli mix up. Medari riehuu ja sillä on positiivisia vaikutuksia yllättäen. No niin, Riot Stomp, Fineä toteltiin. Riot Stompille ei kuulemma Hossi voi tehdä yhtään mitään. Meloni pelkää. Mihin ollaan tultu? Hyvä Grand Viper. Hyvä blockstringi. Mä tykkäsin. Se stringi olisi ollut paljon parempi blockstringi, jos se olisi blokattu. Gunblaze. Nyt tulee lämää. Noniin, nurkkaa. Tyrant Rave. Se on tosi hyvä liike silloin, kun se osuu. Wake up, eiku defensellä 6p. Oi, oliko cross-up vielä? No, kai se tappo. Okei. Medar poistuu täynnä suolaa keskuudestamme maalliselta olemuksen tasolta. Sitten olisi vaikka seuraava osuus tiimejä, eli Velixki. Nyt olisi vaikka korjaan nämä brackettien nimet, eli versus... Joo. Täällä mennään. Sitten vaikka napit. Joo, toisaalta kun peli. Felixillä Ino, Paunalla Fausti, Paunalla myös yhden tiimiläisen Advantage. Felixillä salaista FD Jump Techkiä, harjoiteltu ennen koko turnausta ennen. Sitten se törmää kolikkoon. Koliket estää. Tietysti neutraalin pelaaminen Faustia vastaan nousudashi-hahmolla on tietysti tosi kivaa.
Fausti on tunnetusti vähemmän kuin ilmanen Aerialia vastaan, et se on vähän ikävää tämä. Mut nuotit lentää. Oho, hidastaa vielä. No niin, blokstuni, ei päästä sisään. Nyt päästiin sisään, se oli siinä, peli rundi ohi. Rundi oli, no niin olikin kun se heitti landingi. 2K osuu, salainen mid mix-up. Sitten sikit kombot. Nautin suunnattomasti. Sitten vähän teabagätää. Perus Fausti. Okei, backjumpi. Otetaan vähän tilaa nyt. Nuotit lentää, nyt ollaan sisällä. Sitten hyvä konversio, sit Chemical on whiffaa, koska tää ei oo XR. Nyt tuli muuten ihan eri tasoinen mix-uppi. Se oli hyvä mix-uppi. Sitten se heittää landingin, koska se on ihan omanlainen tauttinsa. Ovi. FB-käsi, no niin hyvä, mahtavaa käsi. Se oli hyvä. Vaikka Chemical Love vois wiffata, kun Faustin kyykkyanimaatio loo profiileen lattian. Hyvä ovi. Se oli hyvä, koska se ei osunut. Jos se olisi osunut, se olisi kuollut. Ite. Oi, JK. Nyt kyllä stuffataan approachia. Ja sitten pääsää. Okei. Eikä sus siinä. Lentää pois. Se oli siinä. Eli jatkoon menee Bounty Meloni. Eli Bounty Meloni on nyt tossa, tässä. Ketä sinne seuraavaksi menee? Tossa lukee noin niinku loserit. Medarin tiimi menee tohon. Medarin tiimi menee tohon ja sit Loser of 1 on Aku. Joo. Vauhti ja Aku versus Medari ja Felix. No niin, Vauhti Aku versus Medari ja Felix. Joo. Aku ja Vauhti versus Medari ja Felix. Tulee häviäjä tohon. Okei. Miksi tässä on caps lock päällä? Vittu. Ei me voida, kun me ei ole kirjoitettu sisään. Sovitaan näin. Kai. Mä en edes tiedä enää. Miksi tää kieltäytyy? Miksi tää pakottaa caps lockiin? Mikä tätä scoreboardia vaivaa? Joo, no meillä on nyt tällainen tiimi. Okei, hieno homma. Sitten vois vaikka olla 0-0. Joo. Noin. Sitten mä vain saan puoletkin oikeinpäin. Eli joo, Felix pelaa jammua. Vauhti pelaa perustissia. Mikä tää yhtäkkinen jammupikki oli? Se varmaan tykkää Inosta tässä matchupissa. Mä en kyllä siis yhtään mitään tiedä, mut näyttää siltä, että on se aika ikävää pelata neutralia Nousudashi-hahmolla pelissä, jossa on neutral-hahmoja. Hyvä heitto. Skalaa. Hyvä blokki. Pari IB:tä, saadaan vähän mittaria. Pulssi kiihtyy. Sitten vois vaikka dustaa ilmaa. Se oli sellainen niinku köyhä tauntti. Se on aika tehdään, kun ei ole hirveästi aikaa. Hyvä FRC 5H:ssa. Sitten se otti turpaa. Hyvä bursti. Okei, nopea stringi. -20. Mitä väliä? Hyvät IB:t. Mut sit se IB:tti asian, joka ei tullut, ja se otti turpaa. Tuplakala. Noniin, tää on se tappokala. Ryujin, noniin, random Ryujin. Nyt nähdään niinku oikeeta jammupeliä. Sitten ei beitata burstia. Hyvä ajatus burstille, ihan loppuun, niin ei ajatellut. Jääpiikki, -400 neutralissa, ei whiff punishia. Sitten dustaa. Ilma heitetään ulos omasta dustikombostaan, tykkäsin. Sitten se kuoli jääpiikkiin. Okei, vauhti 1-0. Joo, Felixillä vähän ongelmia, kyllä jammullakin pelata neutralia. Ei siinä, että Ino olisi yhtään sen parempi, mutta kuka tietää.
En mä meiniä tiedä oikeesti. Au, au, au. Au, au, sanoi Felix. No niin, kupla. Poksahti. Hyvä. Hyvä duplo. Duplo ei nähty tarpeeksi, koska Unibi oli 4 pelaajaa. Se olisi vaikka laskeutua ja tehdä sikki cross-appi. Se oli hyvä, mä tykkäsin. Hyvä Farslash, joka wiffaa crouchereihin. Ei oo hirveen hyvä nappi. Paitsi on se, mutta ei se siitä ole niin hyvä kuin se voisi olla. 6H, mitä väliä? Nyt heitetään. Nyt heitetään. Vauhti on sitä mieltä. Nyt heitetään uusiksi. Ei se 6H mitään väliä. Hyvä bursti. Ei halunnut kalaa. Venas vielä, että kala vähän timeouttaa, niin ei syö kalaburstia. Siellä pyöritään ihan saatanasti. Lisää kalaa. Nyt ei oo burstia. Mitä tehdään? Ei ole kuollutta enkeliäkään. Oli Ryujin. Sit se söi sikin behind back cross-upin. Noni, onko nyt aika? Ei sit. Okei, hieno homma. Eli vauhti voitti. Hyvä. Sitten otetaan vaikka vauhin kaveriksi vaikka Aku. Sitten otetaan toiseksi kaveriksi vaikka Medari. Eli 1 ynnä 0 on 1. Noin. Meillä olisi Testamentti versus Soli. Puutarhaa. Läpit. Eiks tää oikein? Ei oo. Eiks tää oikein päin? No eiks Medari oo kakkosena? No niin, ne on oikein päin. Siis Aku on 1, eiks oo? Sehän on Testamentti. Ne on oikein. Hyvä heitto. Heitti landingin. 12. Nyt 8. 4 lähti. Te olette 8 harvinaisen tyhmää ihmistä. Jos ei kuitenkaan. Avainta yritetään, mutta vähän huono ajoitus. Sitten mentiin päälle. Nyt tulee iso lämää. Gunflame FRC, tulee nurkas. Ei haluta olla enää nurkas. Dead Angle sanoo ei. Sitten Medaria kuumottaa kallo. Se ei ole ennen nähnyt ihmisen kalloa. Sen koskettaminen antaa ruton. Saapi nähdä mitä tapahtuu, kun se näkee ekan kerran FB-kallosetulta. Hyvä 2S anti-aeri. Hyvä DP anti-groundi. Mahtavaa tikkipäsä. Näin pitäis käydä. Sitten siitä tuli Dirty Hit Sidewinder. Okei. Sitten jäädään verkkoon. Vakuutuspetos pelastaa aina. Jeijan kaikkisesta. Aamen. Okei, lisää neutralia. Sitten hyvä dusti. Ei ihan yltänyt, mutta hyvä yritys. No niin, clean hit. Sitten se oli invalidi. Hyvä. Yes. Hyvät dustit Medarilla, mutta sitten toi spacing on vähän niinku kyseenalaista. Pitää kyllä sanoa ihan suoraan. No niin, verkko. Grand Vipaa! Heitto. Okei, kiva. Suoraan verkko. Hyvä tech trap. Asia ainakaan ilman blockable. Cross-uppi, bursti, mut sit syödään se 16 frame overheadin, niin kaikki oli hyvin. Eli joo, Aku tuhoo. Kiva. Mukavan tasasta. Eli vauhtia Aku Advance Lösersissä. Ja sit joo. Eli Jalma ja minä ja Fine menee tossa. Eli meillä on Testament ja Justise versus Hossi ja ehkä joku Soliikin. Eli Fine menee ekana. Ja noin. Meillä on vielä oikein päinkin. Kuvitella. Ja Meet Again päällä. Tässä on hyvä intro tässä biisissä. Kaikki muukin ihan paskaa. Oli vitsi. Melkein.
Ei button checkia, mitä turhii. Mennään suoraan peliin. Hyvä verkko. Fine päättää sonettaa, mut Tofma ei hyväksy. Tofma halu sisään. Mutta Exebeastitkin sanoo ei. Hyvä juoksu toiseen nurkkaan asti. Sälit, siellä oli verkko valmiina. Tähän oli siis kaikki suunnitelmien mukaan. Overhead-blokki. Se on vähän näkyvä se idea, että mä haluan tehdä overheadin. Gravedigger-blokkiin ei tehnyt yhtään mitään. Yhden hitin. Maaginen kombo. Ei mihinkään. Exebeast, sieltä tuli overheadi. Nyt vitutti niin paljon, että pursutaan. Hyvä pieni OTG. Exebeastia ei hypitä. Juostaan naamalle. Perfekti tulossa. Tää on tosi hyvän näköinen matchup mun mielestä. Sit syödään overheadi. Goldburst oli tosi hyvä. Se olisi ollut paljon parempi, jos se olisi osunut. Okei, Epunishi. Liian kaukana. Hossilla on sen verran niinku huonot napit kuitenkin. Tästä vähän niinku tyngät. Niin kutsutusti. Monien ihmisten mielestä. Ne ei olisi kukaan väärässä. Lähteekö nyt sikki comebacki? Katsotaan, lähteekö. Oli sikki ilmaheitto ainakin. Sitten heitettiin bursti-roskia aiemmin, koska haluttiin momentum gold burstata. Sitten vaikka 200 antiairi pelastaa päivän. Sitten siinä oli verkkokin, et ei oikeesti tarvinnut kommittaa. Hyvä peli. Tosi vahva eka rundi Fineeltä. Missään nimessä ei chokannut missään kohtaa. Biistejä. Hyvä neutral jumpi. Sääli, et se ei tehnyt sit mitään. Landing recovery, sitä vois punishaa. Tofma ottaa neuvosta vaarin. Hyvä bursti. Heti kun tuli takas, niin roskiin vaan. Se vaan harhauttaa, kun pitää holdaa D:tä kombo aikana. Okei, hyvä 3H. Yksi 2H. 3H oli anti. Super. Ei kun... Overheadi. Ei sanatkaan lähe. Joo. Nyt tulee nurkas. Tää on Tofma-aluetta. Tai se olisi, jos se olisi wiffannut nappeja. Hyvä overheadi. Vähän niinku nyt jos se olisi vielä osunut, niin se olisi ollut tosi hyvä. Hitomi suoraan. Annapuu suoraan naamalle. Ihan kiitettävä tilanne, jos se ei satu itelle. Joita, onko FB? On se FB varmaan. No niin. Kiva setuppi taas. Sitten voisi vaikka juosta verkkoon, sitten voisi vaikka juosta biisteen, sitten voisi vaikka juosta puluihin. Sitten tulee waifu taivaalta. Misaki hakkaa. Okei, kiva. Sitten mä menen vaikka jalista vastaan. Okei, kiva. Misaki hakkas. Se oli koko peli.
Kurni ja Keinonen vastaan Pauli Meloni. Joo, eli tosiaan nyt meillä on Keinonen ja Dieppi versus Bowni Meloni. Eli joo. Noi. Sitten olisiko meillä vielä oikein päin nää? Onhan meillä. Mitä? Tapolta meitä. No niin, Keinonen pelaa vihdoin niinku oikeesti loliakin. Eikä jotain tyhmää tissiä. Kuvottavaa. Sitten hyvä delfiini. Okei, Pauni on sisällä. Mitä tehdään? Mini Fausti on ikävä. Overhead on ikävämpi. Hyvä stringi delfiini. Sääli, et se ei osunut. Delfiini ei lentää, mutta sit noin minit vaan ottaa ikävästi kiinni ja sit mitä ei kyllä oikeesti voi tehdä tässä. Nyt ollaan sisällä. Nyt on tehty komboja vielä. Joo, hyvä dusti, hyvä whiff punishi, joo. Sitten juostaan Robokoskeen. Se on tosi hyvä whiff punish dusti, pitää kyllä sanoa. Se on niinku turnauksen kohokohta oikeesti. Mitä sikki invalid combo? Se on niin invalidi, että kato Keinonen beittas Bownin käyttäen sen mittarin dropattuun komboon, jonka se tekkas myöhään. Tää oli kaikki suunnitelmassa. Hyvä Fisheri. Sääli, että me ei ole kala ja siksi ei jäänyt kiinni. Joo. Lisää kalaa. Sitten vaikka vois molemmat ottaa pommin. Mitä väliä? Vois vaikka juosta pommia. Sattuu pikkusen. Vois vaikka kuolla kohta. Hyvä 6H defensiltä. Nyt kun se olisi vielä mennyt hittiin. 6H:sta puheen ollen. Joo. Faust oli isompi. Se oli hyvä peli. Noniin. Dieppi pelasta. Eli sivuun tulee siis Veri Meloni. Meillä on Hossi versus Akseli. Tää on Mä en oo kyllä ihan täysin varma miten tää matchup menee, mutta mä veikkaan, että Hossilla on tosi kivaa päästä sisään. Veikkaan, että tää on oikeastaan aika huono Hossilla. Mitä? Älkää tehkö tätä. Eikä ne tee tätä. Ei ne tee tätä. Älkää nyt oikeesti tehkö tätä. Onks tää nyt oikeesti hyvä idea? Onko tää nyt oikeesti hyvä idea? Okei. Tää on nyt hyvä idea. Meillä on nyt sappamirrori. Joo, tää on hyvä. Sitten tuossa katsotaan napit. Tää on kyllä jotain ihan muuta nyt. Tätä en odottanut, ihan rehellisesti sanottuna. En kyllä odottanut. Noniin, haamut lentää. Eli meillä on tosiaan... Mä en näis muista kumpi on player 1, mutta mä veikkaan, että nää on oikeas. Dieppi on siis 1. Eli todennäköisesti punainen, joo. Meloni on sininen. Hirvitys. Nyt meillä on miekkamirroreita. Meloni voittaa ne, koska sen hahmolla on miekka. Mahoton blokkaa. Sieltä tulee ihme overheadei koko ruudulta. Noniin, haamut tulee. Molemmit taas haamut. Nyt tää menee taas tähän soneemiseen, ja koska Dieppi on parempi soneemaan, koska se pelaa soneen-hahmoa, niin tää toimii. Tää on niinku tällainen symbolinen matchuppi. Hyvä blockstringi. Pakotti maahan. Meloni kuitenkin päättää heittää. Nyt sillä on koira. Se vaan ei osaa komentaa eläimiä, niin se hyppää pois ruudulta. Tragedia. Sitten vois vaikka heittää ite.
Joo, Melonilla olisi nyt vaikka haamui. Sitten sillä olisi vaikka koira. Hyvä blokki. Ei ollut Dusty. Dusty oli ihan eri. Koiraa käytetään ja koiraa osataan käyttää. Miekka, no niin, se oli siinä. Se oli siinä. Sappa tietysti. Muuten tosi järkevä ja viksu ja hauska hahmo. Se ei tee mitään lämää. Tulee rauha. Tulikin miekka. Ei tullut rauhia. Joo, Melonilta tuli FB overheadi. Sitten voisi heittää haamoja ja sit vois vaikka tappaa. Tää oli... Joo. Eli Meloni. Mitä Meloni, eikö sä voittanut? Sä olit punainen. Mulla oli väärin päin. Okei, no jes. Eli... Ois ollut kiva. Korvatkaa kaikki edellisissä lauseissa esiintyneet diepit Melonilla ja Melonit diepillä. Joo. Nyt on vähän selkeämpää. Sitten osaa kääntää nää. Nooi. No niin, nyt mennään viksummilla pikeillä. Eli meillä on Sappa Faust, ei kun Akseli Faust. Mikä Sappa? Ei enää ikinä. Napit. No niin, sit mentiin. Hyvin heitellään palloja, pommeja, mut sit ollaan ilmas Akseli vasta ilman mittaria, joka on aika niinku suoraan sanottuna ikävä kansantaloudellinen tilanne. Hyvä 6P wake upia. Mä en tiedä mitä sillä haettiin, mutta se löydettiin. 2H, 2H, 6H. Sitten ollaan taas ilmassa ilman mittaria Akselia vastaan. Nyt vihdoin älys ollut tekkaamatta. Renseniä heitellään. Hyvä FRC dash up 3P. Mä tykkäsin. Sitten 3P taas. Lovito UB. Neo Haitki. Pitää kaikki olla midei. Voidaan pelata Tekkeniä. Ei. Okei, eka rundi Diepille. Tosi hyvin. Hyvää peliä Diepiltä. Paloni taas ilmassa ikävästi. Se on vähän huono asia tässä matchupissa. Niin on kyllä Diepillekin. Jos miettii, että hahmoilla on voittamattomat antierit. Säilivät, että Akselilla on fullscreen, kun voit lukita, kunnes mittari loppuu. Nyt oli taas ihan erilainen mix-up kuin mitä piti. Blokkas cross-upin sentään. Taunttinsa arvonen siis. Okei, se oli hyvä. Yes! Se oli hyvä. Bossiliike! Crossas. Okei. Se toimi. Diep voitti. Okei, hyvä. Voi helvetti. Joo, eli Kurdiep tänne. Sitten joo, eli meillä olisi nyt Aku versus Fine, joka on tosi hauskaa silloin, kun meillä on Testament Mirrorit käynnissä. Kumpi on ykkönen? Okei, Aku on ykkönen. Eli ja sit vaik tästä. Noin. Meillä on Aku ykkösenä, Fine kakkosena. Molemmat pelaa Testamenttia, tosi hauska matchupi. Hyvä bursti, tää on Fine bursti. The burst was fine. Aku tosi vahva space controlli tossa, mut sit overheadi ei oikein voi voittaa. Ei mennyt Exabistista yli, kokeilu keskeytyi. Akulla kyllä toi nurkkatila tosi hyvin hallinnassa. Estää hirveämmät heilumiset Fineltä. Sulla on myös 2 nukkea, tääkin on vähän varmaan tietysti määrin hyödyllistä. Fine rupee nyt valittamaan omista blockstringeistä. Tämä on hyvä. Eipäs siinä. Nyt on Finen vuoro hallita nurkkaa. Tosi hyvät whiff punishit oikeesti.
Sit vaik overheadi, sit vaik beastia. Sit vois vaik poppaa verkon. Hyvä blokki, tykkäsin. Verkko. Eiku, oisko Annapuu? En kyllä ole varma mihin se verkko meni, mutta... Roski varmaan. Fine tekee jotain hyvin käsittämätöntä tossa. Sinne meni se verkko. Taisi olla omansa. Verkkoja. Hyvä Varrantti ja Punishas 2K:lla. Se oli enemmän kuin 0 damagea, se oli hyvä Punish. Beastejä ja sieltä overheadi. Hauska matchup, 5/5. Noniin, 1-1. Tää on oikeastaan anyone's match, koska sit kun jompaan kumpaan osuu, niin se on ohi. Molempiin osuu, molemmat hävis. Varrantti. Hyvin oikeesti ei edes osunut. Sieltä 2 hot napsuu ja paukkuu ja roiskuu. Lähinnä roiskuu. Noniin, Fine on taas nurkassa. Fine hallitsee nurkkatilaa hyvin. Sit se päästää sen pois nurkasta. Mitä väliä? Se enabloikin crossupin. Oli se tuppi. Sitten heitetään Gravediggerin landingin. Se oli hyvä. Se on nyt Annapuu. Noniin, Aku ottaa takas. That was another fine burst. Right there. Noniin, ilma X-hirvitys. Super blokkiin. Beasto tradeit. Fine voitti. Okei, hyvä. Mun ei tarvitse pelaa Aku vastaan. Ihanaa, mahtavaa. Fine voitti bursteistaan huolimatta. Vaiko niiden ansiosta? Aivan mahtavaa. Tässä vaikka minä versus vauhti. Yes. Ei. Heaven or hell? 2-1. Rock.
Se oli hyvä ja kiehtova peli. Sitten Vaihdetaan nää puolet peli. Joo. Eli näköjään Fine ykkösellä kyllä. Ja vieressä Meloni. Kakkosella Hossi. Tosi kivaa päästä sisään taas. Katsotaan mitä menee. Elikkä. Nyt mentiin. Mitäs tulee alkuun? Tuleeko? No tulee napit. Joo. Momentumin roskiin. Hyvä Fire Slash heti alkuun. Vaikka HS. Mä en edes tiedä Hossin nappia. Tragedia. Okei, nyt ollaan nurkassa. Se oli siinä, Fine voitti. Hyvä tekki, mut hyvin nappas tekin verkolla. Mä tykkään tästä tosi paljon. Tuo on varmaan joku ihan perus vakio setuppi, mut hei, se oli hyvä. Sitten vois vaikka tehdä biistoja, sit se nappaa verkkoon. Hyvin ei mashatty. Blockstunista liikkeessä ja Campus 40. Se oli hyvä päätös. Okei. Asioita tapahtuu, mittari meni roskiin. Delay superi tuli sieltä. Se olisi vaikka heittää. Ei sanonut komboa, kun ei ole verkkoa, mut kai se toimii näinkin. Siitä verkko. Sitten vaikka lisää biistoja. Sitten on kyllä reilusti helaa taas pelleillä. Ei tarvii kun tulla alas hyvällä napilla. Se on nopea postmortemi. Se on niinku tauntaisrundin jälkeen, mutta se ei anna vastustajalle rundia. Eli hyvä tapa tehdä. Kannattaa tottua siihen. Okei. Sitten vaikka full screenillä taas. Meillä on muuten hyvä kombo, mutta se vähän niinku päästiin testamentin neutraaliin, joka on ikävää. Ihan sama, overheadi UB. Toinen overheadi, se oli UB, kun se oli Hitsunis. Siksi oli UB. Sieltä vähän heilutaan taas. Mennään suoraan verkon läpi vaan, ei kyllä välitetä. Yritetään tosi kovaa, mutta sit älytään, että tynkärange sun isoimmassa pokessa ei ole hyvä päätös. Delay superi käynti, FB-kulli pakottaa nousemaan. Eiköhän se ollut... Joo, lisää hittejä. Misaki tulee, Misaki burstutaan. Hyvä heitto. Jabby Mashilla nappas. Se oli tarkoituksellinen whiff punishi. Sellaisesti sitä voi sanoa varmaan, mutta aika moneksi muuksikin. Hyvä mashi se silti oli. Sitten ollaan taas neutralissa. Fine vähän kuumottaa, se haluaisi tilaa, mutta Meloni ei oikein päästä. Sitten vois vaikka vaan tappaa. Pakottaa kulli ja sitten tulee dusti. Ei kyllä hirveästi kommittaa tarvinnut. Noni, sit vois vaikka pelata Paunia vastaan ja pelata Faust Justicea. Se on kivaa.
Grand Final Scorpion Keinonen vastaan Beste. God damn, on sun vaikeenikin. Se on vaan tosi hyvä tähän matchattiin. Select your character. Please select your character. Siitä on kyllä äärimmäisen hämmentävät grand finaalit, jossa olen jopa minä. Kiitos Fine. Lasse on paikalla, tai eikö se lähtenyt jo? Onko Lasse paikalla enää? Lasse lähti kotiin. Heaven or hell. Duel. Let's rock. Joo, elikäs. Meillä olisi Keinonen, Koski versus Fine, Testamentti. Suopi nähdä. Kai Koski ei nyt ihan hirveen hyvä tässä matchupissa taida olla, mitä mä käsitän. Testamentilla on oikeus sekä sonetta että mennä sisään, Koskella ei ole oikeutta kumpaakaan. Siis käytännössä Keinonen voittaa tän, jos se pääsee offenselle. Ongelma vaan tässä on se, mikä ruudulla nyt näkyy, eli ei. Nyt burstataan, nyt halutaan se momentum burst. Sieltä Charged Stun ihan ilman huole häivää. Hyvä Stun Dipperi, sai tosi paljon tilaa. Ikävä kyllä tilaa se ei tarvitse tässä matchupissa. Blokkaa ihan väärään suuntaan, sit se nousee kulliin. Sit se tulee tatarit päälle. Sitten tuli lintu, sit tuli pulu, sit se kuoli. Joo, okei, tää on hyvä. Tsekaa takarundi. Fineellä aika vahvasti asiat hallussa nyt. Hyvä blokki asiaan, joka ei näyttänyt olevan overheadi. Stunned ei ihan lähtenyt ulos. Nyt ei tullut blokkia. X
Annapuuta yritettiin tai jotain vastaavaa. Oliko FB Kulli jopa? Sieltä tuli tatarit päälle. Nonni, nyt mentiin. Misaki 2 kertaa putkeen. Hyvä RNG. Se waifu on overheadi. Sitten superi. Koska voin. Siellä on vielä 1 pulu jäljellä. Mut Green Severi menee blokkiin. Se oli ikävää. Fine siis blokkas. Fineltä siis aivan käsittämättömän hyvä blokki. Ensimmäinen ihminen todennäköisesti koko Suomen maassa, joka on blokannut Green Severin seisaltaan. Voisin mennä pelaamaan Dieppiä vastaan. Hauska matchup. Heaven or hell? Duel. Let's rock. You win! Please select your character. Se oli sellainen välikevennys. Toivottavasti kiinnosti. Tosi vähän kaikkia. No. Nyt saatais... Mitä pena? Mitä? Meini tulos. Big Ben upper, kyllä, just se. Ikävä kyllä Fine on unohtanut kaiken, mitä tästä hahmosta on tiedettävän. Kyllä tässä on huonoja pelejä. Ei kun siis. Ei kun joo. Jees. Sillä välin kun mä katsoin muualla, niin Dieppi on melkein kuollut. Häpeällistä. Fine on kuitenkin huomattavan paljon parempi penaalla kuin jollain testamentilla, että... Sitten heitto, sitten vika mix-uppi. Väisti aika leveästi DP:n. Toffmaakin köhittää. Ihmeellinen anti-airi. Sitten Renssani vaikka chippais, kun ei ole oikeastaan sitä mittaria, eikä kyllä sitä helaakaan. Sieltä pilee. Menee pikkusen lyhyeksi. Oli Fine bunker. Sieltä overheadi, mitä mixappeen napsuu vielä. Hyvin blokataan 2H, sit se riidaa hypyn. Sit se riidaa epähypyn.
Big Ben Upper paljastuukin olevan hieman pieni. Se ei olekaan ihan niin big kuin se Upperi sanoo. Sieltä yritettiin tähdenlentoa, mummipappa ja pyrstötähteä. Siitä menikin aika pyrstötähdeksi mummipapalle. Se oli siinä. Ei oo burstable. Se on ohi niin nopeasti kuin se alkoikin. Noniin, se oli siinä. Hyvä turnaus. Ihan jees. Elävä peli.
Se on mikä tahansa 3,5 headsetti vaikka. Jos sä saat muunnettua se XLR eli tähän. Ton nimi on XLR-liittimen. Niin siis, onko tässä tällä hetkellä toi 3,5 millinen vai? Ei, tää on tää mikki. Mut tää on semmonen, tää on Phantom Poweri. Mut jos sä saat sen mikki, mikä on 3,5 muunnettua. Siinä on semmonen... Ai niinku se on mikki.